Bö. Nyt ollaan tultu taas tänne Kokkolaan ja niin kuin näette, niin nyt täällä onkin semmoinen kattaus asiantuntijoita, ettei Suomesta parempia miehiä löydy tähän haastatteluun. Ja itse asiassa tämä idea lähti ihan sieltä ruudun toiselta puolelta. Siellä joku katsoja kommentoi, että voi kun sais Akkutohtori ja Jessen samaan videoon, niin siitä tuli suuri alkuräjähdys ja jäisi vaan radioaktiivinen kuoppa jäljelle. Niin katsotaan nyt, miten tässä käy. Että nyt on kyllä Suomen parhaat sähköautojen akkujen asiantuntijat paikalla. Että Juho Heiska edustaa nyt tätä meidän akkutohtoria ja teoriapuolta ja sitten Jessi Haapala käytäntöä, mutta väittäisin, että sulta löytyy kyllä aika paljon teoriapuoltakin, että varmaan saadaan kyllä hyvät keskustelut aikaan. Ja käydään nyt semmoisia aiheita, mitä nyt on noussut tuossa edellisten videoiden kommenttikentässä esille. Ja mitä te haluatte sanoa nyt tässä aluksi? Onko jotain, mitä on nyt näiden aikaisempien videoiden jälkeen niin kuin mielen päällä heti ensimmäisenä? Että hauska tavata. Kuin myös. Te ette ole ennen nähnyt. No, kyllä me ohimennen nähtiin tuolla, mutta niin kuin tälle kunnolla. Ja mä odotan niin kuin, tavallaan, sen on hyvä, kun luulee tietävänsä teoriassa asioita, niin se on hauska kuulla, miten ne asiat menee käytännössä. Tämähän on mulle niin kuin, valtava oppimuskokemus samalla, että fanitan myös niin kuin, Jessen sisältöä. Ja joo, ja siis oli vaikea saada Juho pois täältä irti näistä tosista, kun se on, täällä on sellainen leikkimaa sitten. Ja kyllä kieltämättä samaa, että me on taas sieltä käytännön puolelta ja raavittu sitä teoriaa niin paljon kuin me nyt tarvitaan siihen meidän käytäntöön, mutta totta kai teoria on tosi tärkeää siellä taustalla ja mahtavaa päästä kuulemaan vähän lisää ja oppimaan sitä teoriaa sitten sieltä ilmiöiden taustalla niin sanotusti. Scan-Officen vikkelät latauslaitteet. Lämmittää. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Lähdetään nyt siitä vaikka näistä syklihommista, kun silloin Jesse viimeksi kertoi edellisen videolla, että keskimäärin ne akkukennot kestää sen 3000 sykliä. Niin lähdetään vaikka siitä, että määritellään nyt, että mikä se yksi sykli on, koska se oli vähän epäselvä monelle. Me voitaisiin lähteä varmaan siitä, että ensinnäkin se syklinhän oikeasti määrittää se valmistaja, mitä se sanoo. Eli aina kun ostat akun, moduulin tai yhden kennon, niin siellä tulee mukana tämmöinen Battery Specification Sheet, joka käytännössä kertoo, että tämä akku kestää nyt sen X määrän sykliä, kun sitä käytetään näissä olosuhteissa. Eli esimerkiksi mistä se 3000 nyt sitä usein sitarataan, se on semmoinen aika usein, minkä ne lupaa, että se akku kestää ennen kuin sen kapasiteetti on tippunut alle sen 80 tai 70% joissakin tapauksissa, se riippuu akusta. Mutta siinä on myös toinen puoli se, että se 3000 sykliä, niin se on määritelty jossain määrätyssä olosuhteissa. Eli määrätyssä lämpötilassa ja määrätyllä purku- ja latausvirralla, mihinkä siihen on niin kuin päästy. Ja määrätyllä tällä alueella, mitä syklataan. Eli läheskään niin kuin kaikki, mitä on nähnyt, niin se normisti ajatellaan, että sykli on se, että ladataan tyhjästä täyteen ja puretaan taas tyhjäksi. Se olisi niin kuin se täysyksy. No siinä tulee ensinnäkin se ongelma, että se yläpään määrittely on niin kuin vähän kaikki ihmiset vähän määrittävät, että koska se on 100% oikeasti. Se on hyvin niin kuin veteen piirretty viiva. Esim. Justiin tuli hauskaa dataa, mitä näki tuolla omasta ID4, niin siellä itse asiassa luki, että siellä näkyy niin kuin erikseen se käyttäjälle näytettävä SOC-arvo ja sitten mikä se BMS:n oikea SOC-arvo oli. Ja joka se käytännössä tarkoitti sitä, että kun se latasi 4,15 volttiin, niin se on niin kuin käyttäjälle se 100%. Kun taas sitten niin kuin oikeasti ne kennot voi mennä 4,2 volttia ja kaikki on vielä ihan niin kuin ok. Joo. Mutta se on kumminkin 3000 sykliä, niin voidaan nyt yleensä ajatella, että se on niin kuin määritelty, että se kestää 3000 kertaa lataamista nollasta johonkin 4,1 volttia takaisin. Se on niin kuin semmoinen, mitä mä sanoisin, että miten ne useimmat kestää. Sitten jos oikeasti mennään sitä ihan täyttä väliä, niin sitten voidaan olla jo tiukoilla määrätyillä kemioilla, että päästäänkö siihen 3000 sykliin. Ja se on nimenomaan niin kuin, se vaikuttaa tosi paljon siitä, että miten valmistaja on määritellyt se, että mitä väliä mennään. Ja samoin myös sitten se, millä virralla. Eli siinähän on monesti sitten se, että ne mennään aika suhteellisen nopealla virralla, koska muuten sen kestäisi vuosia ennen kuin ne saa sen mittaustuloksen ulos sitä kennosta. Siinä on tavallaan niin kuin se kaikki kennon kuluminen johtuu silloin siitä nopeasta syklaamisesta. Joo. Ja kun taas sitten tämä aikapuoli, kun ne kennot vanhenee myös ajan suhteen, niin se näkyy vähemmän niissä mittaustuloksissa, koska
on vaan kulunut vähemmän aikaa. Mahtavaa löytää heti sieltä teoriasta niitä vahvistuksia tälle omalle ajatukselle, että tosiaan ne kennot, mitä tällä hetkellä, tai missä on kennovikoja, niin aika usein laskennallisesti ollaan siellä noin 3000 sykli, ollaanko nyt sitten 2 vai 4000 välissä, alkaa tulemaan niitä kennovikoja ja tuo just, että tietyissä olosuhteissa, niin ne olosuhteet ei ole ihan aina niitä, mitä Suomessa autot kokee. Meillä on pakkasta. Joskus aika paljonkin. Toki BMS rajoittaa silloin varmasti virran käyttöä, mutta ei niitä täysin suljeta pois. Se on varmasti raskaampi sykli siellä 20 asteen pakkasessa, kun sitä kennoa käytetään. Joo. Ja aika monessa hybridiautossa esimerkiksi niin akulla on kyllä jäähdytys, mutta ei minkäännäköistä lämmitystä. Lämpenee käytössä kyllä jonkun verran, mutta varsinkin se lähtö sieltä pakkasesta niin voi olla aika raskasta sille kennolle. Ja löytyykö sieltä BMS:stä se tieto näistä syklimääristä? Aika usein löytyy. Ei puhtaasti, jostakin voi löytää jopa syklimääristä, mutta löytyy niin ladaatut ja käytetyt kilowattitunnit. Joo. Yleensä löytyy. Mutta sitten vielä se kysymys on tullut monesti noissa kommenteissa, että mikä katsotaan yhdeksi sykliksi? Onko se niin kuin, jos sä lataat 20-70, niin onko se yksi sykli jo? Ei, nimenomaan se on tässä tapauksessa puolikas sykli. Eli sun pitää mennä 2 näitä 20-70%, että sulla niin se yksi sykli tulee täyteen. Mutta se on tämä on mun mielestä hyvä kehityssuunta, ja niin se on ollut jo pitkään, että siellä tärkeämpi mittarihan oikeasti akkukennolle on se, paljonko sieltä on otettu niitä kilowattitunteja ulos ja paljon sinne on laitettu sisään. Se kuvaa paljon paremmin sitä akkupaketin, paljon se pystyy elämänsä aikana säilymään sitä energiaa. Se on kumminkin se, mikä siinä sen ratkaisee, koska monesti justiin kirjoittelin tekniikan maailman juttuja, katsotaan saadaanko se jossain ulos, mutta siellä mä justiin heitän tämmöisen, minkälainen mittari pitäisi olla kuluttajillekin käyttöön. Ja se pitäisi nimenomaan perustua siihen, että sulla on nyt vaikka 80 kilowattitunnin akkupaketti, josta sitten lasketaan, että se ehkä näillä normaalilla olosuhteilla se noin 3000 sykliä kestää, josta me saadaan sitten se energiamäärä, mitä se voi purkaa elämänsä aikana ulos. Sitten jaettaisiin se vaan uudestaan tuolla sillä akkupaketin koolla, ja saataisiin sieltä joku, se on nyt noin, se olisi se suurin piirtein sama, noin 3000, mutta se kuvaisi sitä, että moni kertaa sä pystyt sen akkupaketin energian ottamaan sieltä akkupaketista ulos ja sisäisen elämän. Ja ilmeisesti raskaaskalustossa joillain onkin se takuu vedetty just siihen kilowattituntimäärään, mitä siitä puretaan ja ladataan. Ja sitten taas onhan tuossa mun ID-bussissakin, se nyt liittyy vähän siis V2G:hen, mutta siellähän on laskuri, että 10 000 kilowattituntia sä voit ottaa V2G:stä ulos. Okay. Että tavallaan se voisi ollakin se kilowattituntilaskuri ehkä sitten sellainen selkeämpi kuin se 3000. On. Kyllä. Ja siinä on vielä se, että kun sähköautolla ajat, niin sä purat ja lataat sitä koko ajan. Niin tavallaan siinä se on tosi vaikea, ei se sinänsä ole vaikea plus-miinus lasketa, mutta se menee, muuttuu tosi epäselväksi se, että koska se yksi sykli on tapahtunut. Niin, koska joka kerta kun sä regeneroit jarrutuksessa, niin sehän on myös latausta. Kyllä, just näin. Mutta eikö se kuitenkin niin ole, että ne ylä- ja alapäästöt akkuun kun käytetään, niin se on vähän raskaampaa sille kennolle, että vähän kevyempää on käyttää sitä keskialuetta. On, ja mä oon henkilökohtaisesti sitä mieltä, että se riippuu taas ihan pikkusen kemiasta, mutta varsinkin jos se ei ole piitä, jos on normaali grafiittianodi täysin, niin keskimäärin yläpäät on pahempia kuin alapäät. Kyllä, mutta jos on piitä, niin se muuttaa, varsinkin Teslalle se muuttaa pikkusen näissä vanhemmissa, jossa on sitä piitä mukana, niin silloin alapääkin rasittaa sitä akkua määrätyllä tavalla. Kyllä. Siihen voisi vielä mainita, että sehän on tosiaan se on syytä ottaa huomioon, että näistähän nyt usein sitten kun näitä käytetään, puhutaan EFCstä, joka nimenomaan tarkoittaa sitten tätä equivalent full cycle, joka tarkoittaa, että nimenomaan nämä puolikkaat syklit on muutettu koko sykleeksi, että sulla on joku tämmöinen vertailukohta kennojen välillä. Mutta sillä on tosiaan iso vaikutus se, että mennäänkö me siellä alhaalla vai ylhäällä vai keskivaiheella. Mutta mihin tämä 3000 sykliä perustuu? Onko se faktaa vai joku väittämä vaan, minkä sä oot keksinyt? Haluatko sä sanoa minkä se perustuu? Kyllä mä luulen, että se tulee ehkä enemmän sieltä teorian puolelta, kemian puolelta se niin annetaan Juho vasta. Sanotaan näin, että se 3000 perustuu semmoiseen, että se on aika semmoinen vahva väittämä, että me uskotaan, että varsinkin sähköauton kennot kestää sen 3000 sykliä. Nämä periaatteessa vaikka paperilla kemia näyttää samalta puheliminakuissa, niin lupaan, että ei varmasti kestä yksikään, ei kestä 3000 sykliä. Siellä on aivan erilaiset taas ne mömmöt siellä sisällä, mitä menee sähköautoon verrattuna niihin puheliminakkuihin. Mutta se on tämmöinen, me ollaan menty hurjasti eteenpäin, kun tavallaan
ensimmäiset niin kuin Teslat tuli, niin mä väitän, että ne suurin osa oli kyllä, niin kuin, ei ne 1000 sykliä kestänyt. Mutta nyt alkaa, niin kuin, koska koko ajan on kehitetty paremmaksi ja paremmaksi pitkäikäisemmäksi, niin mun mielestä semmoinen 3000 alkaa olla realistinen arvo. Ja se on se, mitä ne tosi monet niin kuin näistä akkuvalmistajista näyttää siinä siitissään, että katsokaa nyt, kyllä se kestää sen 3000 sykliä. Ja siihen ne sen niin kuin perustaa. Mutta tämä on nyt sillä NMC-kemialla ja sitten varsinkin jos katsot tämmöisiä kemioita, jotka menee näihin niin kotiakkuvaroista tai isoihin akkuvaroista, missä on kennot valtavia, niin siellähän oikeastaan luvataan jo 6000 sykliä aika monessa. Niin. Kyllä. Ja joku lupasi 10 000, mutta sitten sohji oli 60%. Joo, kyllä. Sillä saa vähän pelattua kanssa. Mitä siellä akussa sitten oikein tapahtuu? Ymmärretään, että 3000 syklin kohdalla se ei ole sitten seuraavana aamuna, se ei lähde käyntiin vaan, mutta mitä eli mennään vähän ne riskin puolelle. Sitten kun sitä on käytetty yli 3000 sykliä, niin mitä siellä kennossa sitten tapahtuu? Mikä sen aiheuttaa, että se vikaantuminen voi sitten tapahtua? Oikeastaan nyt niitä on siis tämmöinen lista erilaisia asioita, mitkä voi mennä pieleen, mutta mun käsittääkseni tällä hetkellä merkittävin tapa, miten kennot vanhenee niin kuin nykysähköautosta puhutaan tämmöisen niin kuin lithium-inventoryn, mikä nyt suomeksi kääntyisi, mutta tämmöinen lithium-pankin niin kuin pieneminen. Kyllä. Eli se aktiivisen litiumin määrä vähenee siellä kennossa. Ja minkä sitä häviää, niin se on pääasiassa siellä anodilla, siihen grafiitin pintaan muodostuu semmoinen, tavallaan semmoinen niin kuin paskakerros, rehellisesti sanottuna. Ja sitten se jää niin kuin pysyvästi sinne paskakerrokseen, kun se on reagoinut semmoiseen muotoon, että se ei ole enää niin kuin sähkökemiallista aktiivista se litium. Isot ongelmat oikeastaan koituu, koska sitten se paskakerros, mikä siihen, se on kyllä ruma sana, mutta puhutaan nyt. Solid electrolyte interface on niin kuin se hieno termi sille, mutta se on tosi semmoinen epätasainen ja se ei ole mitenkään niin kuin kemiallisesti ehkä tasalaatuinenkaan. Ja itse asiassa akussa on hauskaa, että 70% akun niin kuin yhden kennon resistanssista johtuu nimenomaan siitä paskakerroksesta. Eli siitä, kun se litium pitää päästä sen läpi, sen paskakerroksen, että se pääsee sinne materiaalien sisään. Kun sitten alkaa tulla ongelmia siinä kohtaa, jos se alkaa olla tosi paksu, kun meillä koko ajan häviää litiumia sinne paskakerrokseen, se paksunee koko ajan, niin sitten kun potentiaali oikeasti ei ole semmoinen niin tasainen oikeasti siinä materiaalin yli, vaan siellä on semmoinen, puhutaan potentiaaligradientista, miten se niin kuin muuttuu siinä kohtaa, kun sinne tulee sitä litiumia. Niin sitten meillä on vähän ohuempia kohtia ja vähän paksumpia kohtia, ja sitten sä lataat sitä. Ja sitten alkaa tapahtua sitä, sulla on paksu kohta, siinä on isompi resistanssi, että sieltä yrittää silti puskea litiumia läpi, niin siihen alkaa pinnalle muodostua metallista litiumia. Ja tämä metallinen litium, aina kun sitä pääsee muodostumaan akussa, niin se on tosi huono juttu. Se reagoi heti elektrolytin kanssa, jolloin me taas menetään meidän niin kuin metallista litiumia. Ja sitten se metallinen litium, kun se sinne pinnoittuu, se on siis muuttuu vaan niin kuin ionista metalliksi, niin siitä ei tule semmoista nättiä metallilevyä, vaan se tulee semmoisia ihme dendriittejä, eli semmoisia niin kuin kuivuneita puita vähän niin kuin ne jakautuu semmoiseksi sorviksi. Itse asiassa sama efekti, kun tiedätte, miten lumihiutaleista tulee niitä semmoisia piikkejä, niin samasta syystä tulee niin kuin dendriitti muodostuu. Ja tämä dendriitti voi pahimmassa tapauksessa lävistää separaattorin, jolloin sulla on oikosulku sun akun sisällä, ja se on niitä niin kuin turvallisuusriskejä sitten. Kyllä. Ja se on nimenomaan kaikki siitä, koska se kasvaa koko ajan se sei, kun se akku vanhenee, niin jossain kohtaa se on niin vanha ja niin paksu se sei, jos sä meet liian nopealla virralla vähänkin aikaa, niin sulla alkaa muodostua metallista litiumia. Ja tää on niin kuin vielä erityisen vaikeaa, en tiedä miten ne on sen ratkaisu, mutta mitä isommissa kennoissa mennään, ja sehän on niin tosi trendi, niin se on tosi iso riski, että sulla on just siinä niin napojen lähellä, mistä sulla virtaa paljon virtaa, ne on koko ajan lämpöisempiä, niin sulla käytännössä muodostuu yksi kohta sun kennoon, missä on niin kuin vanhentunut enemmän kuin muualla, jolloin siihen kohtaan koko ajan muodostuu sitä metallista litiumia, se syö tosi äkkiä sen koko kennon aktiivista litiumia pois. Onko sulla nyt sitten näkynyt, kun sulla on se huipputarkka vastusmittari, niin näet sä sen? No kun just ajattelin tästä nyt, jos käännetään tuo puhe käytäntöön, niin koitin tuossa piirtää niitä lumihiutaleita mielessäni, mitä tässä tapahtuu, ja varmasti katsojat myös, mutta jos otetaan vaikka BMW nyt esimerkiksi, otetaan uusi moduuli, niin kennon sisäinen resistanssi kennossa on noin 0,5 millioomia. Se on niin tosi hyvä. Ja sitten kun me mennään sinne, että olisi laajattu se 100 000, 150 000, noin 3000 sykliä, niin siellä voi olla, että siellä on miljoomi tai 1,2 miljoomia. Joo. Ei kuulosta nyt näillä valtaville luvuille, mutta se on jo tuplat. Ja ilmeisesti se johtuu tästä meidän paskakerroksesta nyt sitten siellä. Sitten kun se alkaa, eihän se periaatteessa ole haittaa, jos ne kaikki olisi vanhentunut samaa tahtia, niin se meidän range on vaan lyhentynyt, polttomoottori lähtee herkemmin käyntiin, ei periaatteessa mitään ongelmaa vielä.
mutta sitten ilmeisesti tulee tämä vaurioituminen sinne johonkin kohtaan sitä kennoa, ja esimerkiksi tämmöisen BMW-tapauksen yhdessä kennossa, kun tapahtuu se vaurio, niin se on sitten siinä. Kyllä. Eli yleensä me löydetään tuommoista viallisesta akusta yksi kenno, joka on oikeasti viallinen, mutta valitettavasti ne loput on käyttökelvottomia. Ei pystytä, ei ole mitään järkeä jättää niitä. Esimerkiksi pystytään vaihtaa yksi moduuli, niin joo, saadaan se yksi viallinen kenno pois, mutta sitten sinne jää 5 tikittävää pommia, joka milloin vaan voi sitten tehdä se sama. Eli tästä syystä me aika monesti joudutaan uusimaan kaikki moduulit näihin yli 3000 sykliä ajettuihin hybrideihin. Joo. Mutta näkyykö sulla sitten selvästi se 3000 sykliä täällä? No kyllä se nyt näkyy, että esimerkiksi jos BMWtä pidetään tapauksena, mitä meillä nyt eniten tehdään hybridejä, niin ne on 100-150 000 ajettuja autoja. Joku on saattanut päästä 200 000kin. Mutta sitten aika monesti, kun mekin otetaan se akku auki, niin huomataan, että täällä on jo yksi uusi moduuli. Joo. Jossakin vaiheessa on jo uusittu yksi. Joo. Mutta ja saatu sillä vähän sitä peliaikaa lisää siihen. Mutta sitten on mennyt seuraava, ja jos me taas tehtäisiin vaihdettaisiin yksin, taas mentäisiin ehkä hetken aikaa, mutta ei ole semmoinen järkevää kyllä. Ei meidän kannalta eikä kuluttajan kannalta, että ruvettaisiin montaa kertaa tekemään. Niin. Siinä pitää ottaa huomioon, että siinä on niin kuin se vanhentuminen on yksi, mutta sitten varmaan tämmöisessä, joka on vielä, ja varsinkin jos menee suht nuorena, menee yksi huonoksi, niin sitten se on yleensä, puhutaan valmistusvirheistä, mitä siellä on. Toki sekin mahdollista. Joo, että sitten siellä on niin kuin voinut tapahtua, pitää sanoa, että se paskakerroksen kasvaminen tapahtuu ainoastaan silloin, kun kaikki muut asiat on mennyt hyvin. Kyllä, joo, kyllä. Sieltä voi ne materiaalit voi alkaa irtoilemaan sitä virrankerääjästä, tai sitten siellä saattaa muodostua ihan niin kuin sisäisiä oikosulkuja sille, että se separaattori on vähän huonossa kohtaa siellä sisällä, ja saattaa olla epäpuhtauksia, sulla on joku yksi metalliatomi siellä, niin se saattaa pilaa niin kuin laajalta alueelta. Niin kuin, että siellä on monta muutakin tapaa, mikä voi mennä vielä siinä kohtaa, kun näyttää, että kennot on hyviä, mutta sitten se onkin huono. Niin joo, ja tuo oli mielenkiintoinen, mitä sanoit se lämpögradientista, että esimerkiksi... Jännitegradientista. Okei. Niin, mutta sitten mikä lämpötilaakin muutos sillä kennossa? No se on myös totta. Niin, kyllä. Joo, eli se, kun navat on esimerkiksi päällä, esimerkiksi tässä Porsche-moduulissa on ja Bemarissa on samalla tavalla, ja sitten on näin korkeita kennoja ja pohjalla juoksee jäähytyslevy, jolloin meillä se pohja on luultavasti niin jäähytetään hyvin ja se lämpötila tulee sinne napoihin sinne päälle. Niin muodostuuko siinä kuinka paljon eroa siellä kennon sisällä ja se varmaan taas vaikuttaa. Muodostuu ja tämä on yksi iso, näitä, niin varsinkin mitä isompi kenno, niin sitä isompi niin gradientti sulla on. Kyllä. Ja kennoissa on vielä se haaste, että ne johtaa niin kuin sitä lämpöä niin ainoastaan siihen suuntaan, mihin ne virrankerääjät on. Ne johtaa tosi huonosti niin kuin niiden materiaalien läpi sitä lämpöä. Kyllä, just. Mutta niin kuin, se on just niin kuin, varsinkin niin kuin Teslassa se on, niin kuin, missä se menee se puikkelehti siellä välissä. Niin sehän on niin kuin, no siinä on hyvät ja huonot puolet tehdään sivulta, mutta se on se mikä sieltä viimeiseksi lämpee. Kyllä, se ensiksi se lämpee sieltä sisältä ja sitten se johtuu niin kuin päätyy ja sitten vasta sieltä päädyistä se johtuu siihen ulkopuolelle. Mutta taas toisaalta saadaan aika iso pinta-ala kosketukseen. Se on se toinen puoli. Miksi ne sen tekee? Niin kyllä, joo, ja hankala sitten kun se navat on siellä päissä, niin sitä on vähän vaikea jäähyttää. Ei oikein pystytä ilman oikosulkua ehkä järjestämään. Se. Mutta joo, tosiaan Teslassa se koskettaa käytännössä jokaiseen sylinterikennoon sivusta se jäähytyspiiri. Ja esimerkiksi tuo Volvo-moduulikin, niin sielläkin menee pussien välissä jäähytys. Joo. Eli voisin kuvitella, että se on ehkä vähän tasalämpöisempiä ne kennot niissä tapauksissa. Mutta tosiaan aika moni hybridiauto, ne ikään kuin seisoo lämpö- tai jäähytyslevyn päällä kennot ja navat on sitten täysin toisella puolella sitä systeemiä, että noin niin ajateltuna, niin jos se lämpenee se kenno tosiaan, niin kuin voisi ajatella, että sieltä napojen puolelta, kun sieltä virtaa otetaan, niin siinä muodostuu niitä eroja ja niitä vikaantumismahdollisuuksia sitten tulee. Miten sitten kun kotiakuissa puhutaan isommista sykleistä, siellä on tietysti LFP-akkuja, mutta mistä se sitten johtuu, että kotiakuissa voi olla isommat syklimäärät? No kemia on yksi, ja kyllä mä väitän, että sähköautoissa se LFP-kemiakin, mutta myös se, että ne virrat, millä niitä kotiakkuja käytetään, niin ne on huomattavasti pienemmät. Joo. Ja tämä virtahan on mun mielestä se on tosi mielenkiintoinen tekijä näissä siinä vanhentumisessa, koska sinänsä, jos katsotaan, että jos pystyttäisiin kaikki muut asiat, mitä se virta vaikuttaa, niin virta itsessään ei kuluta akkua, mutta sitten kun se vaikuttaa lämpöön ja vaikuttaa ylijännitteisiin ja tällaiseen, niin ne on ne asiat, mitkä sitä akkua kuluttaa. Eli siinä voidaan vetää semmoinen suora johtopäätös, että isompi virta kuluttaa enemmän akkua, koska elämme niin kuin reaalimaailmassa. Kyllä. Eli toisin sanoen kotilataus tai hidaslataus olisi suositeltavampaa teorian kannalta. Kyllä, näin mä niin kuin itse näen. Mutta siinä auttaa moni asia. Esimerkiksi Tesla lämmittää tosi kuumaksi akkunsa, niin silloin se pikalataus nopeentuu. Okei, kyllä semmoinen 200 kilowattia alkaa olla aika niin kuin, jo suhteellisen nopea lataus, mutta semmoinen 100 kilowattia, niin se itse asiassa niin kuin akkukemian kannalta puhutaan vasta ykseestä, eli suurin tunnissa, niin se ei oikeasti ole vielä kovin iso. Mutta se on mun mielestä, että tässä tulee se iso ero niin kuin sähköautojen ja hybridiautojen välillä. Hybridiautot, kun sä sitä akkua käytät, niin se on koko ajan se purku- ja latausvirta on joku 1,5 ehkä niin keskimäärin.
Eli kun sun pitää ottaa sieltä niin kuin yli 1,5 kertaa suurin piirtein se kapasiteetti, että se ylipäätään liikkuu sillä sähköllä, tai latauksessa sitten samalla tulee tosi iso piikkejä. Ja sitten kun se tehon tarve on sama, oli sulla sitten niin kuin pieni vai iso akkupaketti, niin sen takia hybridiakustot on niin kuin paljon kovemmalla, koska siellä otetaan koko ajan niin kuin isompia virtapiikkejä suhteessa siihen kokoon. Kyllä. Ja se on kumminkin se kennon tuottama lämpö, niin se on suoraan verrannollinen siihen niin kuin, virtaan ja sitten siihen niin kuin jännitehäviöön, mikä siellä syntyy siitä niin kuin, käytännössä erilaisista niin kuin, kemiallisista reaktioista. Tuostahan lyhyellä matikalla voisi ajatella, että jos sulla on 11 kilowattinen hybridiakku ja sitä ladataan 11 kilowatilla, niin se on 1 C. Eli se on sama kuin sähköauton akkua ladataan sillä 100 kilowatilla. Sama rasitus sille akulle. Että okei, harvassa hybridissä ehkä on sitä 11 kilowatin latausta, mutta tällä on yksinkertaisella matikalla katsottuna. Että vaikka on hidas lataus hybridillä, niin se ei välttämättä olekaan ihan niin hyvä sille akulle kuin mitä siinä isossa sähköautossa. Kyllä. Ja nythän on monessa jo pikalatauskin. No monessa on pikalatauskin. Voi ottaa monta 10 kilowattia. En ole itse asiassa perillä oikein. Mutta kuitenkaan aika harvassa hybridissä kovin isoja akkuja vielä ole. Ja toki ihan uusissa rupeaa olemaan jo sitten vähän isompia. Mutta nämä, mitä mekin nyt korjataan, ne on tämmöisiä 10-12 kilowattitunnin akkuja. Maks 20. Siinähän myös auttaa se, että niin kuin se kenno on pikkusen erilainen, mikä on hybridissä. Eli siellä on niin kuin paksummat virrankerääjät, siellä on monesti ohuemmat ne itse elektrodit ja siellä on enemmän sähköjohtavaa hiiltä niissä sekoitettuna, että saataisiin vähän näitä vaikutuksia niin kuin minimoitua siellä, mutta tällä on vaikutus hintaan. Nämä on paljon kalliimpia nämä plug-in hybridejä ja hybridien kennot verrattuna sähköauton kennoihin. Ja samoin ja sitten vielä se, että se on energiatiheys laskee. Jos se laittaa sinne enemmän kuparia ja alumiinia, että se johtaa paremmin lämpöä ja sähköä, niin sitten sun energiatiheys pieni, jolloin sä maksat taas enemmän. Ja se on yksi syy, miksi ne, ja vielä sitten se skaala, niitä valmistetaan niin paljon vähemmän, niin se on 3 oikeastaan semmoista asiaa, mikä tekee niin kuin hybrideiden autosta niin kalliimpia, tai niistä akustosta kalliimpia verrattuna sähköautoon. Tuo oli taas käytäntöä kivaa kääntää. Mäkin luulin, että se on pelkästään niistä volyymeista ja muista, että miksi hybridiaukon 10 kilowattuntinen akku maksaa samaan verran kuin Teslan 100 kilowattuntinen akku. Niin se on ihan oikeasti se on käytännössä niin hyvin monesti. Et esimerkiksi Volkkarin tai Bemarin tai Mersun, niin ne voi olla jopa kalliimpia kuin Teslan ison sähköautoakku. Niin kuin asiakashintoja. En tiedä sitten valmistushintoja toki, mutta tuo nyt vähän selittää. Ehkä ne voi olla valmistaakin, ainakin niin sanotusti kilomäärältään voi olla vähän kalliimpia. Just näin. Mutta toki ne varmaan ne määrätkin tekee sitä tehtävää. Kyllä. Tai volyymit. Ehkä jo siihen kotitalousakkuihin menisin vielä, että siellähän ollaan hyvin usein siinä stationaarin lämpötilassa. Ollaan ehkä enemmän lähempänä sitä kennovalmisteen toivomaa tilaa. Ja pystytään ehkä tarkemmin määrittämään ne virrat, purku- ja latausvirrat, että ne menee sen mukaan, mitä se valmistaja on halunnut. Ja ehkä ne sitten uskaltaakin niihin luvata sitä sykliäkin vähän enemmän. Että taas sitten autossa niin ne vaan tahtoo, varsinkin meidän keleissä, niin joskus se on -30 se akku. Ja siitä pitäisi kuitenkin lähteä sitten vielä. Ja joku sähköauto sitten lämmittää sen ensin ja lähtee ja taas sitten aika harvassa hybridissä valitettavasti on vielä mitään esilämmitystä aina. Ajoaikainen lämmitys voi jo olla osassa, mutta esilämmityksiä mä en ainakaan tiedä. Voi olla, että uusissa onkin jo. Joo. Ja se ei paljon auta, vaikka se on siellä auton sisällä. Se on niin paljon massaa, että se ilma ei sitä lämmitä. Ei lämmitä, ei pitkään aikaa. Kyllä se sitten virtaa lähtee menemään läpi, niin kyllähän siitä alkaa pikkuhiljaa lämpenee, mutta se on sille aika raskasta sille akulle se kylmänä käyttö. On ja sitten vielä tämä on mielenkiintoinen keskustelu. Ensinnäkin tullaan siihen, että kestääkö Suomessa vai Kaliforniassa akut kauemmin. Just tämä. Koska siinä on niin kuin, jos sä katsot taas puhtaasti teoriasta, niin sä voisit sanoa, että Suomessa kestää akut kauemmin, koska kylmä kuluttaa akkua hitaammin. Mutta sitten taas siellä tulee kaikki niin kuin kosteusongelmat ja sitten tämä nimenomaan, että jos sä lataat akkua silloin, kun se on kylmä, niin se on pahinta, mitä sä voit tehdä sille. Ja mulla on kyllä pelko siinä, että koska ei niitä sähköautoissa, varsinkaan läheskään kaikissa, ei ole niin kuin mittaria joka kennossa, joka paikassa, niin mistä se voi olla täysin varma, että se niin kuin koko kenno on kivasti tasaisesti lämmennyt siihen +5 asteeseen, että sitä uskaltaa alkaa niin kuin lataamaankin jotenkin järkevästi. Tämä on niin kuin yksi mun mielestä sellainen juttu, että koska niitä on kumminkin niitä on siellä täällä niitä lämpötilasensoreita ja uusimmissa yhä enemmän tiedetään paremmin se lämpötila, mutta se on kumminkin yksi piste. Ei se välttämättä kuvaa sitä koko. Voisiko sitten ajatella, että kannattaa ladata se akku aina kun tulee kotiin, kun on ollut ajossa, niin se akku on vielä lämmin, eikä odota sinne aamujen tunteihin, vaikka sitten taas sähkö voisi olla halvempaa sitten yöllä. No jo, ehkä tuommoinen, jos päivittäin ajetaan, niin ei se kerkeä siinä kylmentyä välttämättä sitä taas niin, että se on taas, puhutaan sitä isosta massasta, että jos joka päivä ajetaan noin, niin jos se yön seisoo vaikka on kuinka pakkasta, niin eihän se kerkeä
jäähtyä oikeasti niin kylmäksi. Mutta se on tuo hauska huomata, kun vaikka silloin, jos sulla on vaikka Tesla seisonut muutaman päivän, että se on oikeasti -25 se akku. Sä pistät se latauksen, se lähtee ottaa 5 kilowattia, mutta yhtään ei mene vielä kennoihin virtaa, vaan se vasta ensin lämmitin jo 5 kilowattia, että päästään sinne tiettyyn lämpöön, sitten lähtee vasta menee. Että se on aika, varsinkin Tesla, niin on tosi tarkka siitä lämpöhallinnasta kyllä. Ja se on tosi tärkeää. Kyllä, tosi hyvä, että se on. Mutta sitten taas niin kun tullaan hybrideihin, niin monessa ei ole mitään muuta kuin kylmä ainejäähytys, jolloin ei ole mitään mahdollista lämmittää sitä akkua. Ja silloin se ilmeisesti lähtee vain pienellä virralla lataamaan ja sitten se vähitellen lämpenee ja sitten lisätään vähän virtaa. Ja se on ilmeisesti aika raskasta. No, mutta näin, ei siinä ole mitään mekaanista mahdollisuutta. Kyllä. Ei ole mitään lämmitystä. Toki joissakin on, mutta näissä mitä tällä hetkellä korjataan, niin ei ole. Ja sitten nämäkin tiedän varmasti, miten ne on tehtaalla suunniteltu, että varmaan silloin kun se akku on ihan pränikkä uusi, niin tiedetään, että okei, tämä virta on vielä ok, että ei tapahdu mitään pahaa. Mutta sitten kun siellä on se paskakerros kasvanut pikkusen, se akku on tosi erilainen siinä, kun se on kulunut pikkusen, kun se on ihan uutena, jolloin mä en olisi enää yhtään niin varma, että se algoritmi, mikä siellä alla on, pystyy sen täysin ottamaan pois sen, että ei lataa liian isolla virralla. Onko sitä paskakerrosta mitenkään mahdollisesti jollain käänteisellä virralla tai jotenkin puhdistaa? Ei ole. Puulata. Niin, tai annetaan pikku sähkösokkeja silleen, että se räjäyttää sen kerroksen irti. Murskata akku ja tehdä uusia. Okei, selvä. Valitettavan raskas toimenpide. No siirrytään sitten vähän enemmän vielä hybridiautoihin, niin mitäs mieltä te olette siitä, että onko hybridiauton käyttö pelkällä sähköllä, siis että vaan ladataan eikä koitetaan välttää sen polttomoottorin käynnistymistä, niin onko se vähän väärinkäyttöä? No kyllä se valitettavasti on. Tai jotain valitettavasti, vaan kyllä se on. Että valitettavasti ihmiset ostaa vääriä autoja. Niiden hyvin monella päivittäinen sykli on sen, että ne pystyy ajamaan sillä 30 kilsaa hybridiautolla koko ajonsa. Ja sitten ladataan ja ajetaan sähköautoa. Ja niin se ensinnäkin se on sitä rasittavaa sille akulle, mutta toisekseen niin se on aika rasittavaa sille polttomoottorille. Et siellä on se ihan perinteinen polttomoottori, missä on öljyt ja sinne kondensoituu kosteutta. Ja jos ei sitä lämmitetä kunnolla sitä polttomoottoria tietyn välein, niin se voi aiheuttaa ihan vaurioita polttomoottoriin. Ja niitä on valitettavan paljon, tehdään jo niitäkin. Että ihan nykyaikainen polttomoottori se on hyvin monimutkainen esimerkiksi nokka-akselikoneistojen suhteen. Siellä on venttiileitä ja muuttuvaa ajoitusta ja vaikka mitä, niin siellä kun vähän on ruostetta mukana, niin eipä enää pelaa. Ja sitten taas kun toleranssit on hyvin, hyvin pieniä, niin ja öljyt jo valmiiksi laihoja ja kun tulee paljon niitä kylmäkäynnistyksiä eikä niitä kunnon lämpimäksi syklejä, niin sinne menee ihan bensaa öljyn joukkoon. Eli aina kun käynnistetään kylmäkäynnistysmoottori, niin syötetään sanotaan nyt 300% seoksella bensaa. Sitä menee aina männärenkaiden läpi öljyyn. Ja jos ei sitä ajeta ikinä oikein kunnolla kuumaksi, niin ei se sieltä koskaan haidu pois. Eli se vaan laimenee siellä. Se laimenee se öljyllä. Eli esimerkiksi hyvä esimerkki, että ennen vanhaa, kun volkkareihin vaihdettiin moottoria, laitettiin aina piripintaa maksimiin jopa pikkusen päälle, että se pääsee vähän pitemmälle, niin kuin pitää lisätä. Joo. Nykyään hybrideihin niin pannaan lähes minimiin jätetään öljymäärä, koska se lisääntyy. Okay. Asiakas tulee reklamoimaan, että olette laittanut liikaa öljyä sitten niin puolen vuoden päästä. Mutta no ei me ole laitettu, vaan silloin on litra bensaa silloin öljyjoukossa. Okei. Pitäisikö niitä vaihtaa usein? Pitäisi vaihtaa. Ja kyllähän se valmistajakin se on huomannut. Esimerkiksi Volkkarin dieselin öljyvaihtovälin on 2 vuotta tai 30 000 ja heidän bensahybridin on vuosi tai 15 000 ja ihan syystä. No niin, siinä se oli. Niin, ihan syystä. Kyllä hekin sen tietää. No mitä sitten jos ajaa pelkällä polttomoottorilla, ettei lataa koskaan? Koska niitäkin on varmaan aika paljon. Niitäkin on, ja mäkin ennen luulin, että se on huono juttu sekin, mutta vähän näyttää, että ei se välttämättä edes ole, koska se auto kyllä käyttää sitä akkua. Se jarrutuksessa se lataa sitä ja se käyttää sitä, ja vaikkei sitä ladattaisi, niin ei se ikään kuin päästä sitä tyhjäksi ja kuoleentumaan. Kyllä se siellä on mukana. Mutta taas sitten se polttomoottori on huomattavasti parempi, sitä polttomoottoria käytetään. Toki raahataan mukana sitä painavaa akkua, polttoaineita kuluu enemmän ja ei siinä mitään järkeä ole siinäkään, mutta vähän näyttää se tekniikalle, niin jopa parempi. Eli oikeastaan pitäisikö sitten käyttää silleen, että ajetaan aina akku ja tankki tyhjäksi ja sitten vasta ladataan ja tankataan? Sanotaanko, että vähän menee ehkä rajuuksi tuokin ohi, mutta siis mun mielestä ehkä jopa parempi se, mitä että asiakas soittaa mulle ajan 2 vuotta tuommoisella hybridiskodalla, että hän ei ole kertaakaan tankannut sitä, että pitäisikö se bensalle tehdä jotain sillä tankissa. No voidaanhan me tehdä ehkä ne öljytkin ja mitähän siellä muutakin on, että se ei oikeasti ole kovin hyvä siinä autolla. Joo. On itse asiassa ihan samoin linjat mun mielestä, mitä enemmän on tutkinut, mun mielestä plug-in hybridi on huonompi vaihtoehto kuin tämmöinen kevyt hybridi niin sanotusti. Et jos on pakko, jos sä välttämättä haluat sen bensamoottorin, niin sitten ennemmin sen, koska siinä auttaa nimenomaan kiihdytyksissä jarrutuksessa. Kyllä. Siinä saa sen edun ja silloin se on vielä pienempi akku yleensä näissä
kevythybrideissä, jolloin sulla on vähemmän turhaa kannattaa. Vähemmän turhaa kannattaa. Kyllä valitettavasti nekin on vain yhtä kalliita kuin ne Blue No se on ihan varmaan totta. jos jotain tapahtuu. Toki ne on nyt näyttäisi, että ne on kestänyt paremmin. No siinä oli nyt sen verran tuhtia tietoa jo, että nyt pidetään pieni hengähdystauko ja palataan sitten kakkososassa, missä sitten käsitellään lisää samoja aiheita ja 1 000 000 kilometrin sähköautoa, niin palataan siihen sitten pikkuhetken päästä. Käy kommentoimassa, mitä tykkäsit tähän asti ja tykkää videosta. Kokkola Autohuollon sometilit seurantaan tietysti. Sano vielä, mitä ne oli. Eli Kokkola Autohuolto löytyy TikTokista, Instagramista, Facebookista, YouTubestakin ja sitten Jesse Havloimilä henkilökohtainen puoli. Ja Juho löytyy X:stä Juho. Käykää ottamassa kanavat haltuun, siellä on hyvää kontenttia ja kohta tulee lisää. Palataan seuraavalla videolla. Bye bye! Moi! Moi!